Harmittaako hintakilpailu? Tuntuuko siltä, että ainut keino pärjätä on laskea hintoja yhä alemmas? Mitä jos kertoisin, että on olemassa toinen tapa erottautua kilpailijoista? Voit tyydyttää asiakastarpeet huomattavasti syvemmin ja paremmin kuin koskaan ennen. Olemme siirtäneet pitkän kokemuksemme ohjeeksi tekoälybotille. Botti voi nyt auttaa asiakasymmärryksessä ja tarpeiden ennakoinnissa hämmästyttävällä tavalla. Se analysoi asiakkaiden tekemiset ja tarpeet syvemmin kuin mihin muuten pystytään. Reaaliajassa supertehokkaasti. Botti tarjoaa personoituja ratkaisuja, mikä tekee asiakaskokemuksesta mieleenpainuvan. Näin erottaudut kilpailijasta ja nostat myyntiäsi ilman samaa hintapainetta. Ihan kettinkiä. Suorastaan siunaus. Mailaa.